kiva nähdä, että näin paljon kiinnostuneita aiheesta on paikalla. Ja tosissaan meidän pitäisi jonkun verran näitä juridisia ongelmia tässä käydä läpi, mutta mihinkään yksityiskohtiinhan me ei täällä pystytä menemään tämmöisessä ajassa. Eli lähinnä käydään semmoinen yleiskatsaus, että mihin asioihin pitäisi kiinnittää huomiota, lähteä selvittämään ja tarvittaessa sitten kysyä lisää neuvoa. Eli pitää siellä takaraivossa, kun lähtee miettimään tutkimusaineiston avaamista. Eli mä oon tämmöisistä eri näkökulmista nyt tässä käsitellään tätä aihetta. Eli yksi tärkeä asiahan tässä on ja yksi niitä ehkä merkittävimpiä, en nyt sano vaikeusongelma, vaan semmoinen haaste, että pitää ottaa haltuun, on toi tekijänoikeus. On se sitten tutkija tekijänoikeusaineiston alaisten, tekijänoikeuksien alaisten aineiston hankkija tai itse tuottaa niitä. Ulkopuolisella rahoituksella on oma merkityksensä, jos tutkimusta on projekteissa tehty. Arkistoinnilla ja säilytyksellä, kun yleensä se edellyttää, että niitä sitten voitaisiin levittää jatkossa, niin pitäisi osata oikein arkistoida ja säilyttää. Ja siinä on omia huomioon otettavia asioita ja sitten jonkun verran muutama sana, mitä muita näkökohtia pitäisi ottaa huomioon. Ja tuutte huomaamaan, että se, millä näitä asioita hallitaan, otetaan haltuun, on se, että asioista sovitaan. Mutta mulla on tuolla alussa tämä avaamisen esteet. Eli ennen kuin me lähdetään edes miettimään sitä, että miten ja mitä otetaan avaamisessa huomioon, niin pitäisi aina ensin miettiä, että onko se aineistojen avaaminen ylipäätänsä mahdollista. Koska on erinäisiä asioita, mitkä voi sen estää joko tietyksi ajaksi tai sitten ihan pidemmäksikin aikaa. Ja jos lähdetään ihan liikkeelle tästä, me ollaan julkisissa organisaatioissa varmaan täältäkin useimmat ainakin, niin julkisuuslaki koskee meitä. Ja vaikka julkisuuslain ajatus on tietenkin se, että kaikki on julkista ja viranomaisen asiakirjoista pitää saada tieto, jokaisella on oikeus saada niitä nähtäväksi ja saada tietoja, niin julkisuuslaissa on kuitenkin myös pykälä, jossa on ehdottomia salassapitovelvoitteita. Eli lueteltu sellaisia asiakirjoja, jotka on pidettävä salassa niillä ehdoin, kun siellä on sanottu. Ja mä oon tähän nyt ottanut esimerkin, siellä on monta kohtaa, mutta että semmoisen tyypillisen tutkimuksessa tulevan tilanteen, eli siellä on määritelty, että yksityiset liike- ja ammattisalaisuudet, niin ne on salassa pidettäviä, jos tiedon antaminen niistä aiheuttaisi elinkeinonharjoittajalle taloudellista vahinkoa. Ja yleensä, jos ne on yrityksiltä tulleita liikesalaisuuksia, niin aina tiedon antaminen niistä aiheuttaisi elinkeinonharjoittajalle vahinkoa, ainakin sen elinkeinonharjoittajan näkökulmasta, mutta kyllä se yleensä niin kuin lähtökohta kannattaa muistaa, että niiden kanssa ollaan varuillaan. Mutta sitten siellä on myös sanottu näistä tutkimuksen, tieteellisen tutkimuksen suunnitelma, perusaineisto, teknologista tai muuta kehittämistyöntä, arvioita ja niin edelleen. Eli tämmöiset asiat ei ole julkisia, jos tästä luovuttamisesta voisi aiheutua haittaa suorittamiselle tai hyödyntämiselle, asianmukaiselle arvioinnille tai tutkijalle tai ja niin edespäin. Eli nämä on molemmat hyviä esimerkkejä siitä, että nämä on ehdollisia. Eli toi 21, tämä tutkimuksen suunnitelmat ynnä muut aineistot, niin ne on käytännössä, niin yleensä se on tietty määrä aikaa, jonka aikana tämä koskee niitä, mutta sitten kun ei enää näitä vaaratekijöitä ole, niin sen jälkeen niistä kyllä tulee julkisia, mutta ei kukaan teille voi etukäteen sanoa yleispätevästi, että milloin se tapahtuu. Eli nämä on aina tapauskohtaista harkintaa ja arviota, mitä pitää tehdä. Sitten voidaan mennä eteenpäin, jos olette tutkimusta tehnyt tilaustutkimuksessa esimerkiksi,
niin silloinhan se tilaaja saa kaikki oikeudet yleensä niihin sekä tuloksiin ja voi myös saada aineistoihin, ja silloin niitä ei kyllä avata yhtään minnekään, vaan se tilauksen tekijä päättää, mitä niillä tehdään. Rahoittajan ehdot jo tässä vaiheessa hyvä huomioida. Mä oon ottanut tähän esimerkin Tekes-ehdoista. Projektin tulokset ovat julkisia projektin päättymisen jälkeen. Niitä ei julkaista ennen sitä. Ja sitten siellä on lisäksi projektin osapuolet sopivat keskenään projektin aikaisesta luottamuksellisuudesta ja salassapidosta. Ja lopussa on jopa sanottu näin, että erityisissä poikkeustapauksissa ja milloin laki tai muut määräykset edellyttävät, julkisen tutkimuksen tulos voidaan pitää kokonaan salassa. Eli kannattaa huomioida aina, että rahoittajan ehdot pätee ja niitä pitää noudattaa. Sitten jos olette tehneet salassapitosopimuksia, joko henkilökohtaisia tai organisaatio on tehnyt jotain tilannetta koskevia, niin yleensä te olette sanoneet, että ette luovuta niitä tietoja, mitä siinä yhteydessä saatte. Tämä täytyy muistaa, ne salassapitosopimukset, kun on kovin usein määräämättömäksi ajaksi voimassa, voivat olla. Sitten kaupallinen hyödyntäminen, eli keksintöt. Jos on ajateltu, että pitäisi saada patentoitavia keksintöjä, niin se pitää ensin suojaamiset ja turvata nämä hyödyntämistavoitteet ennen kuin lähdetään miettimään avaamista. Nythän esimerkiksi yliopistoja patistetaan kovasti saamaan näitä spin-offeja ja muuta yhteistyötä yritysten ja näitä kaiken näköisiä kaupallisia innovaatioita aikaiseksi. Voi olla ohjelmien osalta pitää miettiä loppuun asti, voiko se olla open source-ohjelmaa vai suojatulla koodilla. Riippuu ihan siitä, mitä tavoitellaan, kenen kanssa tehdään yhteistyötä. Ja se sitten määrittelee sen, että miten niitä ohjelmien koodeja voi antaa muille, levittää ja avata. Ja sitten voi olla ihan muita liiketoimintaedellytyksiä. Saattaa olla, että siellä on jotain liiketoimintamalleja tai jotain muuta, joita ei voi millään immateriaalioikeuksilla suojata. Ja ne pitää silloin suojata muulla sopimuksilla sopia, ettei niistä levitetä tietoa. Eli kaiken kaikkiaan tässä, kun lähdetään miettimään tutkimusaineiston avaamista, niin pitäisi aina olla tämmöinen tavoitteena hallittu ja tämmöinen strateginen aineistojen avaaminen. Eli ei ihan lähdetä noin vaan tekemään mitään ilman, että mietitään ensin. Mutta sitten jos me siirrytään nyt sinne avaamisen puolelle, niin ensimmäinen, kuten jo tuli mainittua, niin tekijänoikeudet on se yksi tärkeä asia, mikä pitää ottaa hallintaan, jotta niitä aineistoja voidaan avata. Eli meidän on pakko käydä muutamat perusasiat tekijänoikeuslaista läpi, mutta mä en ollenkaan lähde edes miettimään mitään sen kattavampaa keskustelua, koska sitä ei tässä ajassa pysty käymään. Ja sitä paitsi Maria Reepinheran edellisessä koulutustilaisuudessa kävi nimenomaan ymmärtääkseni tekijänoikeuksia läpi, joten siellä on hänen kattava koulutuspakko aiheesta olemassa. Mutta ihan lyhyesti nyt tässä niille, jotka tuntee asiaa, niin vähän muistutusta, ja niille, joilla se on vähän vieraampaa, niin nyt, jotta ymmärrätte, minkä takia tekijänoikeudet on haasteellisia näissä. Eli tuossa on ensin suoraan laista, mitä kaikkea voi olla teoksena suojattua, mutta se ei ole millään lailla tyhjentävä. Eli myös kaikki muu tämmöinen aineisto voi olla tekijänoikeudella suojattua. Yleensä se siis lähtökohtana vaan on, että pitää ylittää teoskynnys, ja se tarkoittaa, että kun on riittävän itsenäinen ja omaperäinen luovan työn tulos. Eli kukaan muu ei tekisi samanlaista, juuri samanlaista työtä, niin se on tekijänoikeudella suojattua. Tekijänoikeus ei suojaa pelkkää ideaa, aihetta eikä käsittelytapaa, eli aina pitää olla joku konkreettinen tulos. Toisin kuin siellä keksinnöissä esimerkiksi, siellähän suojataan sitten se idean teollinen käytäntöönpano ja muuta, mutta säännöksiä
On sitten lisäksi täällä tekijänoikeuslaissa myös muusta kuin teossuojasta, esimerkiksi luettelot ja tietokannat. Nehän nyt on tutkimuksessa, just niin kun puhutaan tiedon louhinnasta, niin käytetään tietokantoja jatkuvasti. Eli siellä on liuta suojattavia kohteita ja määräyksiä siitä, miten niiden osalta pitää toimia. Tässä on teille luettelo ihan vaan havainnollistaakseni sitä, että miten jokapäiväisiä asioita tekijänoikeudella suojataan. Tämä on Suomen oikeuskäytäntöä siitä, minkä tyyppisiä aineistoja on. Ja kuten huomaatte, untuvatakkien pesuohjeet, ne on suojattuja tekijänoikeudella. Postikorttiluettelot ollut siellä, matkapuhelimen käyttöohjevihko, tämän tyyppisiä. Siis aivan, me ei puhuta mistään taiteellisista, hyvin korkeatasoista taiteellisista teoksista, vaan ihan jokapäiväisistä asioista. Eli hyvin voitte miettiä, että kun siellä tutkimuksen aikana tutkijat kirjoittelee jotain muistiinpanojansa, niin ne on kyllä aina sitten tekijänoikeudella suojattuja ja niitä ei kukaan muu käytä. Eli tuossa on lopussa tämmöinen Euroopan yhteisön tuomioistuimen ratkaisu, jossa on todettu, että 11 sanasta koostuva ilmaisu voi saada tekijänoikeussuojaa. Kukaan ei ole määritellyt, että se voi olla, että jopa alempi taso, eli voisi olla vähemmän sanoja. Mutta että tässä on nyt jonkun näköinen määritelmä ainakin, että miten alhaalla me todella näiden tekijänoikeuksien teossuojan kanssa liikutaan. Ja sitten lisää tekijänoikeuslähtökohtia. Teoksen tekijä on aina henkilö, joka on tehnyt. Jos tehdään yhdessä, niin siitä aineiston käytöstä päättää kaikki yhdessä. Kukaan ei päätä siitä erikseen. Sitten jos joku tekee muuntelijalle, käännöksen tekijälle, sille tulee oma erillinen tekijäoikeutensa. Eli tyypillinen tilannehan on kaikki kirjat, kun niistä tehdään käännöksiä, niin kääntäjälle tulee oma tekijänoikeutensa siihen käännökseen. Eli tulee tämmöisiä ketjuja näitä teosoikeuksien haltijoita. Teossuojan voimassaoloaikahan on hyvin pitkä, elinikää 70 vuotta tekijän kuolinvuodesta. Toki siellä on myös muitakin erityissäännöksiä. Esimerkiksi tietokannat voi olla tämmöisiä ei-teoksena suojattuja, jolloin niiden suoja-aika on 15 vuotta, tavallinen valokuva on 50 vuotta. Mutta sieltä pitäisi sitten aina tarkistaa, että mitkä ne voi olla. Mutta että mä voin jo tässä yhteydessä sanoa näiden tietokantojen osalta, että niiden osalta se ongelma menee vielä siihen, että kun siellä on se ensin se yksi tietokanta, sitten sitä kehitetään eteenpäin, niin sitten siitä tulee taas uudenlainen tietokanta suota ja se voi taas saada sitä uuden suoja-ajan ja ne on, sielläkin voidaan mennä hyvin pitkiin aikoihin. Ja kuten tässä tuli sanottua, niin tavallisella valokuvalla on oma suoja-aikansa, mutta sitten teosvalokuvalla on oma tämä pitkä aikansa, eli kaikki valokuvat on suojattuja Suomen lain mukaan. Oli ne sitten mitä tahansa näpäyksiä tästä näin, voisin ottaa valokuvia ja ne olisi suojattuja. Ja oikeudenhaltija on se valokuvaaja. Data sinänsä ei, eli tieto, yksittäinen tieto ei ole suojattuja, mutta sitten kun siitä muodostetaan tämmöinen tietokanta, niin se tietokanta on suojattu ja sieltä ei oteta isoa kasaa tai koko tietokannan sisältöä. Tai jos näin tehdään, niin silloin loukataan tietokannan oikeudenhaltijan oikeuksia. Yleisiä työsuhdetekijänoikeussäännöksiä ei Suomen laissa ole. Eli lähtökohta on, että oikeudet työsuhteessa kuuluvat tekijöille. No totta kai jokaisella näillä tekijänoikeusintensiivisillä aloilla sitten työsopimuksissa on ne määräykset, että ne tekijänoikeudet siirtyy, mutta esimerkiksi yliopistomaailmahan on hyvä esimerkki tästä, että tutkijat ja opettajat määrää omista tekijänoikeuden alaisista aineistoistaan. Eli yliopistolla ei ilman erillistä sopimusta ole mitään määräysvaltaa niihin
tekijänoikeuksiin yliopistoissa. Poikkeus on tietokoneohjelmat ja tietokannat, eli kun niitä tehdään työsuhteesta johtuvia tehtäviä täytettäessä, niin silloin työnantaja omistaa oikeudet, mutta jälleen kerran sitten muistakaa, että yliopistoissa tämä on monimutkaisempi tämä tilanne, koska laissa on, että yliopistojen itsenäiset tutkijat ja opettajat niin myös työsuhteessaan omistaa nämä tekijänoikeutensa. Ja sille, mitä tarkoitetaan itsenäiset tutkijat, niin ei kukaan pysty teille antamaan yleispätevää määritelmää, että missä tilanteessa olet se itsenäinen tutkija tai opettaja ja missä mahdollisesti sitten yliopistolla olisi oikeuksia. Eli kyllä kannattaa, niin kuin, kyllä mä aina neuvon lähteä siitä, että kun on tutkijoiden ja opettajien tekemistä tietokoneohjelmista ja tietokannoista, niin lähtökohta on, että siellä on niillä tutkijoilla ja opettajilla niitä oikeuksia. Työnantajalla voi olla eriasteisia käyttöoikeuksia, mutta se käyttöoikeuden laajuus vaihtelee toimialoittain ja se on aina epäselvää ilman sopimuksia. Ja yliopistoissa se on erittäin epäselvää, koska se lähtökohta on aina ja perinne, tulkintaperinne on ollut tämä tutkijoiden ja opettajien hyvin itsenäinen asema ja määräysvalta omiin aineistoihinsa. Eli se, että olisiko yliopistolla jonkinlaisia käyttöoikeuksia tutkijoiden ja opettajien aineistoihin, niin se on todella epävarmaa ja epäselvää. Ja tekijällä siis on se yksinomainen oikeus päättää teoksen käytöstä, kappaleen valmistamisesta ja yleisön saataviin saattamisesta. Ja lisäksi pitää muistaa nämä tekijän moraaliset oikeudet otettava huomioon. Eli muun muassa tekijän nimi on aina mainittava hyvän tavan mukaisesti. Eli siinä oli nämä tekijän määräysvalta, mutta meillä on sitten tekijänoikeuslaissa tiettyjä säännöksiä siitä, että miten teoksia saa käyttää riippumatta tästä tekijänoikeuksista. Eli siellä on tiettyjä asioita sallittu. Ja yksi tärkeimpiähän tutkimuksessa on tämä siteeraus, kuva, sitaatin käyttäminen. Eli julkistetusta teoksesta voi hyvän tavan mukaisesti ottaa lainauksia tarkoituksen edellyttämässä laajuudessa. Mutta että tämäkin on jälleen kerran sitä tapauskohtaista harkistaa sitten, että mikä on hyvän tavan mukaista, tarkoituksen edellyttämä laajuus ja niin edespäin. Jos haluatte, niin tekijänoikeusneuvoston lausuntoja tästä löytyy runsaasti. Eli tekijänoikeusneuvostohan on opetus- ja kulttuuriministeriön alainen orgaani, joka antaa lausuntoja tekijänoikeuslain tulkinnasta ja kuka tahansa voisi pyytää sieltä lausuntoa, se on täysin ilmaista. Ne lausunnot ei sido, ei ole pakottavaa oikeutta, mutta niistä saa kyllä hyvin kuvaa siitä, että miten eri tapauksissa ehkä tekijänoikeuslaki näyttäytyy. Sitten meillä on nämä valokopiointi- ja digiluvat, tyypillisesti just nämä kopioston luvat. Eli voidaan tutkimusta ja opetusta yliopistoissa tehdä, mutta se kannattaa heti huomata tässä näin, että nämä ei missään nimessä mahdollista mitään pitkäaikaissäilytystä ja aineistojen laaja-alaista levittämistä. Eli mitään yleistä rajoitussäännöstä tutkimusta varten ei ole. Mulla on täällä sähköposti, jonka mä sain noin 10 minuuttia ennen tämän mun esityksen alkamista kopiostolta, ja mä tuossa loppupuolella luen teille, että miten kopioston mukaan näitä tiedon louhintaa ja tiedon aineistojen nyt tämmöistä pitkäaikaissäilytystä nyt kuitenkin voisi kopioston aineistoilla harjoittaa. Mutta mennään siihen vähän myöhemmin. Eli pitää miettiä, riittääkö tämä rajoitussäännösten mukainen käyttöoikeus? Miten paljon aineistoja voidaan käyttää? Jos ei pelkkä siteeraaminen riitä, niin sitten pitäisi olla jotain muita mahdollisuuksia. Voiko aineistoja levittää ja jakaa osana omaa työtä? No siteeraamisen yhteydessä mahdollista, mutta sitten just näiden digilupien alla niin ei mahdollista. Miten kauan kerättyä aineistoa sai säilyttää? Jälleen just sanoin, että digitaalilupaa. Se antaa sen opetuksen tehdä, tutkimuksen tehdä, mutta tämmöisten tietovarastojen tekemistä ei siellä ole
se ei ole mahdollista. Ja sitten pitää aina muistaa, että meillä on rajoitussäännökset ja sitten meillä on sopimusehdot. Eli jos te olette ottaneet aineistoja sopimusehtojen mukaisesti käyttöön, niin ne sopimusehdot pätee, ei tekijänoikeuslain rajoitussäännökset. Ja tästä hyvänä ajankohtaisena esimerkkinä, mitä me ollaan tuolla ATT:n oikeudenhallintaryhmässä jouduttu justiinsa pohtimaan ja yritetään selvittää, on tämmöinen, kun otetaan museoilta, arkistoilta, saadaan kuvia. Taidehistorioitsijat esimerkiksi niin saa sieltä kuvia omaan käyttöönsä, niin siellä esiintyy se ongelma, että he saa sopimusehtojen mukaan tehdä siitä painetun julkaisun. Mutta sitten jos niin kun pitäisi antaa sitten tuonne avoimiin tietoarkistoihin levittää digitaalisesti, niin se ei sopimusehtojen mukaan ole mahdollista. Eli ei kuvia voisi sitten levittää sen laajemmalle. Eli tämä oli vain esimerkki siitä, että minkä tyyppisiä ongelmia siellä sopimusehdoissa saattaa tulla sitten näiden rajoitusehtojen osalta. Eli tutkimusaineiston käyttöoikeuksista on yleensä syytä sopia kirjallisesti etukäteen, mikäli mahdollista. Ainahan ei saada semmoisia oikeuksia, mitä haluttaisiin, mutta joka tapauksessa tämä sopiminen on se, millä tekijänoikeuksia hallitaan. Tässä otin ihan vaan esimerkiksi yhden tekijänoikeusneuvoston aikanaan lausunnon. Tuolla numerolla se löytyy tuolta verkosta. Sieltä verkosta löytyy näitä neuvoston lausuntoja hyvin monelta vuodelta. Ja tässä on tämmöinen tyypillinen tutkimusprojekti, tutkimuksen pitkäaikainen tekeminen tulee. 20 vuoden ajan tehdään laajaa tutkimusta, siihen osallistuu muita tutkijoita, rahoitusta tulee eri lähteistä, Suomen Akatemialta, ministeriöstä, esimerkiksi kerätty aineisto tässä yhteydessä, se sisälsi tämmöisiä dio- ja valokuvia, ilmavalokuvia, kaitafilmejä, lomakkeita ja karttoja, tietokannan, jossa oli tietoja harjuista sekä alkuperäisiä tieteellisiä havaintoja, kuvauksia ja valokuvamuistiinpanoja. Kaikki nämä aineistot on mahdollisesti todennäköisesti tekijänoikeudella suojattuja. Ja täysin epäselvää tässä sitten lopputulos oli, että mitä oikeuksia kenelläkin oli, miten, kun ei kirjallisia sopimuksia ollut tehty siitä, miten näitä aineistoja saa käyttää, niin oli hyvin mahdotonta sanoa, että mitkä oli eri tahojen, ketkä siinä nyt oli sitten hakemuksen tekijänä ja pyydettiin selvitystä, että kenelle oikeudet, niin se riippuu ihan siitä, mitä on sovittu. Ja jos ei kirjallisia sopimuksia ole, niin kyllä se on hankala jälkikäteen osoittaa, että mistä olisi sovittu. Eli tekijänoikeuksistahan voidaan aina sopia myös suullisesti, mutta se, mitä on suullisesti sovittu, niin se on niin kovin vaikeaa näyttää toteen. Että tämä on tämmöinen varsin tavanomainen jälkikäteen esiin tuleva tilanne tämmöisissä pitkäaikaisissa ja tutkimusprojekteissa, että ei mitenkään epätavallinen tilanne. Tosin nykyaikanahan, kun on näistä tekijänoikeuksista, nämä on ollut esillä huomattavasti enemmän, kun on siirrytty tähän digitaaliseen maailmaan, niin ehkä nykyään ja sitten kun rahoittajatkin tätä aineiston hallintaa ja asioista sopimista painottaa ja edellyttää, kuten esimerkiksi Suomen Akatemia, niin toivottavasti vähitellen nämä tulee näissä uusissa projekteissa paremmin otetaan haltuun, mutta näitä vanhoja varsinkin niin koskee tämmöiset ongelmat. Sitten, toi oli sitä puolta, että tutkijat yrittää saada ottaa huomioon sitä, että pitäisi saada sieltä muualta muuta tekijänoikeuden alaista aineistoa. Samat asiat toki koskee niitäkin tilanteita, että tutkijat tekee niitä aineistoja itse. Mutta siinä yhteydessä sitten kannattaisi muistaa, että kun niitä omia aineistoja lähtee laittaa ja levittää, antaa tuonne avoimeen jakeluun, niin pitäisi muistaa määritellä. Eli millä ehdoin on valmis antamaan noi
ne aineistot käytettäväksi. Koska meillähän on verkossa esimerkiksi, siellä, siis se on aivan täynnä kaiken näköistä aineistoja. Ja tuossa just itse Kristerin kanssa keskusteltiin, miten se on niin vaikea ajatella, että vaikka se aineisto on siellä verkossa, niin se ei silti, se tekijänoikeus ei ole mihinkään hävinnyt sieltä. Ja jos ei siellä ole kerrottu, että mitkä on ne käyttöehdot, niin ne on tekijänoikeudella suojattuja ja sitten jostain pitäisi keksiä, että miten niitä saa käyttää. Toinen on tietenkin, että pitää myös muistaa katsoa ne käyttöehdot, sopimusehdot, koska ne sitten määrittelee, eli jos siellä on niitä sopimusehtoja, niin ne pitää käydä tutkimassa. Eli täällä oli kuulemma keskusteltu Twitterin ja Facebookin ynnä muun käytöstä, ja ikävä kyllä se, meillä oli tuossa ministeriössä yksi tilaisuus, ja siellä muun muassa tuotiin tämä esille, että se on se alue, joka on niin huonosti hallittavissa, koska siellä on Twitterin käyttöehdot, on Facebookin käyttöehdot, ja ne määrittelee hyvin pitkälle, mikä on mahdollista ja mikä ei. Sitten ohjelmat. Niin ohjelmien osalta tuli jo esille tämä tuolla niissä avaamisen tavallaan etukäteisharkinnassa, eli käytetäänkö open sourcea, eli annatteko open sourcella ne ohjelmat, joita teette, koodit, vai haluatteko suojata. Eli open sourceinhan on useita lisenssejä tarjolla. Ja sitten nämä Creative Commons-lisenssit on todella kätevä keino tuolla verkossa jakaa omaa aineistoansa, koska siellähän on erilaisia vaihtoehtoja, eli voi määritellä ne tietyt ehdot, millä niitä annetaan. Ne on nimenomaan luotu justiin, lähtenyt liikkeelle tästä, kun on huomattu, että tarvitaan jotain työkaluja, millä helposti voi itse määritellä ne omat käyttöehtonsa. Toki voitte määritellä myös muulla tavalla, se on ihan tekijän päätettävissä, mutta muistakaa, eli jos meillä on täällä tämä tavoitteena tutkimusaineistojen avaaminen, niin silloin aina kannattaa miettiä, että kuinka paljon rajoituksia sinne on syytä laittaa ja kuinka avoimesti antaa, jotta ne on sitten tehokkaasti, järkevästi käytettävissä. Eli tähän nyt taisin kopioida tämän suoraan Maria Repinderin viime koulutuksessa olleesta slaidista, eli ATT-hankkeen suosituksia ovat nämä Creative Commons 4.0, eli CC BY, ja CC0 luopuma näköjään metadatalle ja MIT-lisenssitietokoneohjelmille. Näistä kannattaa käydä noilta verkkosivuilta hakea lisätietoja, yksityiskohtia, mitä nämä tarkoittaa, jos nämä on tuntemattomia asioita. Sitten me jo jonkun verran käsiteltiin tätä rahoittajan ehtoa, eli meillä oli ne muun muassa ne Tekesin ehdot, eli lukekaa tarkkaan, jos teillä on tutkimusprojekteja, mitä rahoittajan ehdossa sanotaan. Siellä voidaan asettaa esimerkiksi edellyttää, että tulokset suojataan ennen julkaisuja. Horisontti 22, eli nämä EU:n ohjesäännöt, siellä on myös, vaikka EU nyt pilotoi ja haluaa myös tätä aineistojen avointa saatavuutta edistää, niin kyllä sielläkin on ensisijaisena lähtökohtana, että tutkitaan tulosten suojaamisen mahdollisuudet, koska se on se tavoite kuitenkin, että pitää tämä kilpailukyky säilyttää. Mutta sitten näihin rahoittajien ehtoihin sisältyy myös tämmöinen näkökohta, mikä kannattaa aina ottaa huomioon, eli rahoittajien ehdot koskee organisaatioita, mutta kuten on todettu, niin tekijänoikeudet ei siirry työsuhteessa, ne kuuluu aina yksittäisille henkilöille. Eli jotta te sen projektin loputtua voitte käyttää niitä kaikkia projektissa syntyneitä tekijänoikeuden alaisia aineistoja, sen projektin rahoitusehtojen, sen sopimuksen, siellä on sovittu, että annetaan, siellä on 5 yliopistoa mukana ja siellä sovitaan, että yliopistot saa käyttää näin ja näin näitä aineistoja ja levittää niitä. Jos ette te ole näitä henkilöiltä ottanut sitoumuksia, että he luovuttaa näitä tekijänoikeuksiansa tai antaa käyttöoikeuksia, niin ei ne
ei niin voi tehdä. Ei ne organisaatiot voi toimia. Eli tekijöiltä on aina tarpeen mukaan siirrettävä rahoittaja ja sopimusten edellyttämät käyttöoikeudet. Sitten mennään tähän arkistointiin. Eli kuten oli siellä alussa puhetta, niin yleensähän se, että me saadaan näitä avattua, me saadaan levitettyä, niin ne pitäisi ensin arkistoida, jotta sitten arkistoista voidaan levittää. Mutta että tämä arkistointi on myös tekijänoikeusnäkökulmasta pikkasen hankalaa tällä hetkellä. Mä oon tuohon listannut nämä arkiston toimintamahdollisuudet. Eli arkisto voi valmistaa kappaleita teoksista, omaa säilyttämistä, entistämistä, kunnostamista ynnä muuta tämmöistä omaa sisäistä tarkoitusta varten. Voi valmistaa kappaleita valokopioimalla lainattaviksi ja yksityiskäyttöön. Ja voi antaa myös digitaalisessa muodossa siellä kyseisen laitoksen arkiston tiloissa tutkittavaksi. Ja tästä sitten se kolmas, mikä nyt tähän avaamiseen ja tähän aineistojen avoimeen saatavuuteen liittyvä on tämä, että ainoastaan sopimuslisenssin nojalla voidaan valmistaa kappaleita muissa kuin edellä mainitussa tilanteessa. Eli jos me halutaan arkistosta antaa niitä levittää niitä digitaalisia kappaleita muualle maailmaan, niin me tarvitaan sopimuslisenssi, joita ei juuri tällä hetkellä ole. Eli yleensä tutkimusaineistojen säilytyksestä ja käytöstä arkistojen on tehtävä sopimuksia. Ja ikävä kyllä näiden vanhojen aineistojen osalta etenkin, niin eihän niitä ole tehty. Eli siellä on paljon aineistoja, jotka on sitten hankalasti käytettävissä, kun niiden osalta ei ole sovittu mitään. Ja tähän yhteyteen mä lupasin teille tämän kopioston viestin. Eli mä oon saanut Jukka-Pekka Timoselta liittyen tähän, kun nyt on hirveästi ollut agendalla tämä tiedon louhinta, miten se on mahdollista. Ja meillähän on, kopiosto on tehnyt yliopistojen, muiden oppilaitosten kanssa, ja joka tapauksessa kopiostolla on heidän alaistensa aineistojen osalta valtuutus tehdä sopimuslisenssejä. Ja yliopistolla ja muilla oppilaitoksilla meillä on nämä digiluvat, niin kuin tuolla oli jo edellä mainittu. Ja kun niiden digilupien osalta ei nyt sitten ole mahdollista sitä pitkäaikaissäilytystä, niin kyllä kopiosto on yrittänyt siihen vastata. Mutta kopioston lähtökohta on se, että tiedon louhinta kopioston lisenssien pohjalta on mahdollista näiden lupien mukaan. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että niistä pystytään tekemään niitä pysyviä säilytettyjä aineistoja ja levittää niitä, mutta itse tiedonlouhinta on mahdollista. Mutta sitten kopiosto on tehnyt muun muassa Finclarinin kanssa erillisen sopimuksen, joka mahdollistaa Finclarinin toiminnan. Ja sitten täällä on tämä kopioston vastaus. Tutkijoiden tarve tallentaa tutkimuksen kohdeaineistoina oleva teosmassan tai kokoelma muiden tutkijoiden myöhempää käyttöä tai verifiointia varten. Kopioston ja Tampereen yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston sopimus teosten tallentamisesta osana tutkimusaineistoa ja aineiston saattamisesta muiden tutkijoiden käyttöön on olemassa. Eli on Tampereen kanssa nyt sopinut, eli sitä kautta pyritty tätä avaamaan. Mutta ongelmahan tässä sopimuslisenssihommassa on se, että tämä on nyt meillä on kopioston kanssa, mutta Krister hyvin tuntee tämän äänitallenteiden ja muiden siihen liittyvien aineiston osalta. Ei meillä ole tämmöisiä lisenssejä, mutta jotain kuitenkin tapahtunut. Se oli pitkään, se astui voimaan nämä sopimuslisenssit, säännökset, muistaakseni 2007. Ja nämä ensimmäiset sopimuslisenssit on nyt ollut noin pari vuotta. Eli niin kauan aikaa meni, että ylipäätänsä tuli yhtään mitään sopimuslisenssejä, joten ollaan edes tyytyväisiä näistä. Sitten tämmöinen johtopäätös voidaan tehdä, eli tutkimusaineiston hankkiminen ja kerääminen, se voi olla ongelmatonta. Ei kukaan oikeastaan ole kauheasti kiinnostunut, kun te teidän yksityistä tutkimustanne varten keräätte ja siellä
käytätte ja tutkitte jotain tekijänoikeudenalaista aineistoa tai mitä tahansa. Mutta välittömästi, jos te lähdette jakamaan, avaamaan, levittämään sitä, niin silloin siitä tulee ongelmallista. Eli tarvitaan kirjallisia sopimuksia. Ja tässä on näitä yhteenvetona, mitkä ne aiheuttaa niitä ongelmia. Yhdessä tehtyjen aineistojen käytöstä on sovittava. Kukaan ei voi, jos on syntynyt yhteisteos, niin kukaan ei voi yksin päättää siitä, miten sitä käytetään. Omiin aineistoihin käytiin jo läpi, että olisi hyvä määritellä niitä käyttöoikeuksia. Tekijänoikeus ei siirry työsuhteessa työnantajalle, eli tekijöiltä on siirrettävä käyttöoikeuksia. Ja sitten tämä rajoitussäännösten mukainen käyttöoikeus ei aina riitä, vaan tarvitaan oikeudenhaltijoilta laajempia oikeuksia. Niin sopimuksia pitää tehdä. Ja sen takia mulla on tässä mun esityksessä tämmöinen pieni lista, mitä tämmöinen sopimus, mitä asioita siinä pitäisi ottaa huomioon ainakin. Mutta se on aina tapauskohtaisesti arvioitava, mistä kaikesta, mistä muusta sovittava. Sinänsä tämmöinen käyttöoikeussopimus ei ole juuri kuin A4:n pituinen. Esimerkiksi Helsingin yliopiston tekijänoikeusoppaan sivustoilla on sekä suomeksi että englanninkieliksi semmoinen hyvin lyhyt käyttöoikeuslisenssi, jolla pääsee liikkeelle. Eli mikään hirveän iso paperi se ei ole. Toki sen hallinnointi, että niitä tehdään, niin se on ongelmallista, voi olla välillä ja hyvin hankalaa tai semmoista aikaa vievää. Mutta tässä on tämmöinen osapuolet, aineisto kuvataan, voimassaoloaika sille, onko se ikuisesti käytössä vai määräajan sopimus. Tekijä yleensä vakuuttaa, että hänellä on kaikki oikeudet niihin aineistoihin. Se on siellä sen takia jo, että tekijä muistaa miettiä, että onko hän saanut, jos hän on ottanut jotain toisten aineistoja käyttöönsä oman aineiston osaksi, niin saako hän sitten niitä levittää eteenpäin. Käyttöoikeuden laajuus, mitä tarkoitusta varten, kenelle, millainen oikeus muokata. Tämä on erittäin tärkeä, koska ilman, että on nimenomaisesti mainittu tätä muokata ja seuraavaa, saako käyttöoikeuden siirtää edelleen, niin näitä oikeuksia ei ole olemassa. Ja voitte hyvin miettiä, että jos teillä tulee aina eteen se, että jos te olette jossain projektissakin, sovitte muiden, että saatte jotain aineistoja jostain ja teidän pitäisi jakaa sitä muille, niin jos ei teillä ole siellä sanottu, että te saatte siirtää omaa käyttöoikeutta eteenpäin, niin ettehän te jaa sitä kenellekään muulle. Ja samoin ei sitä myöskään silloin avata ja jaeta sen yhteydessä. Ja totta kai siellä syytä mainita, onko oikeus korvaukseen vai eikö ole. Ja miten tekijä on mainittava yhteydessä. Kuten tuolla todettiin, niin moraaliset oikeudet sanoo, että hyvän tavan mukaisesti. Se, mitä se hyvän tavan mukaisuus sitten itse kussakin tapauksessa tarkoittaa, niin vaihtelee. Ja se pitää aina sitten miettiä tapauskohtaisesti ja siitäkin voidaan riidellä. Eli ihan hyvä ottaa huomioon, koska voi olla, että tekijä ei edes halua tulla mainituksi ja siitä voidaan sopia. Sitten viimeisenä asiana hyvin lyhyesti, eli meillä on muitakin näkökohtia tähän avaamiseen kuin tekijänoikeus. Ja yksi niitä tärkeimpiä on tämä yksityisyyden suoja. Ja tässä yhteydessä syytä muistuttaa näistä henkilöitä koskevista valokuvista. Eli vaikka meillä voisi olla oikeus valokuvata, otetaan näitä valokuvia ja tutkitaan niitä valokuvia, mutta se on eri asia kuin sitten oikeus levittää niitä valokuvia. Eli valokuva on henkilötieto ja varsinkin kun niitä tuolla verkossa levitetään, niin kyllä se lähtökohta on, että suostumusta siihen tarvitaan henkilöiltä. Eli tuossa on linkki tietosuojavaltuutetun toimiston sivuille. Siellä on tämmöinen, heillä on hyviä semmoisia eri yhteyksiin kerättyjä pieniä ohjelehtisiä, missä on asioita käsitellyt, eli todella kannattaa käydä lukemassa niitä. Samoin on tässä nämä henkilötiedot muutenkin pitää aina muistaa hallita ja ottaa huomioon, ja tietosuojavaltuutetun sivustoilla on myös nimenomaan tietosuoja ja tieteellinen tutkimus henkilötietolain kannalta. Ohjeet siitä, että
miten pitäisi toimia henkilötietolain näkökulmasta. Ja siinä sitten lopussa muutamia verkko-osoitteita, joista löytyy lisätietoa erityisesti tekijänoikeudesta, on Helsingin yliopiston sivuilla. Toi tekijänoikeusfakki on Tampereen teknillisen yliopiston sivustoilla, ei ole lakimiehen kirjoittama, mutta on erittäin hyvä tekstiä. Aalto-yliopistolla on oma tekijänoikeus. Aalto-yliopistolla on todella siellä massiivinen määrä, on kerännyt, se on tämmöinen wikipohjainen, siellä on videoita ja kaiken näköistä aineistoa. Sitten opetusministeriön sivut ja tekijänoikeusneuvoston lausunnot löytyy täältä osoitteesta. Mulla ei ollut muuta. Että jos... Onko jotain kysyttävää tähän liittyen? Kiitos. Taas Iiris Tahvanainen Lappeenrannan teknisestä yliopistosta. Mä oon kyllä nyt näiden oikeuksien kanssa niin kuin aina hirveän hämmentynyt, kun olen siis kirjastosta ja joudutaan näitä tutkijoille opastamaan, eikä ole juristeja käytettävissä siis niinkään. Juristit ovat YT-neuvotteluissa kiinni ja silleen. Ja, sä viittasit Maria Reepinderin esitykseen edellisellä jaksolla. Ja minä koitin siellä oikein silmät tapillaan kuunnella ja tein muistiinpanoja, ne ei ole nyt kyllä mukana. Ja hän sanoi, että tutkimusaineistot harvoin ylittävät teoskynnystä ja mainitsi tällaisen sanan kuin sui generis. Sui generis tietokantaoikeus syntyy tietokannan valmistajalle, joka investoi ja esimerkiksi yliopisto. Ja työryhmässä hän vielä mun mielestä selvensi sitä, että pääsääntöisesti tutkimusaineistoihin oikeudet ovat yliopistolle. Ei, siis tekijänoikeuslain lähtökohdasta, niin jos siellä on tekijänoikeudella suojattuja, niin silloin ne kukaan ei pysty. Siis se voi paljon olla mahdollista, että ne ei täytä teoskynnystä, mutta mitään varmuudella ei pysty sitä sanomaan. Eli ne täytyy aina hallita ja miettiä. Eli ei ole mitään semmoista yleistä lähtökohtaa. Toi harjututkimus, jos käyt katsomassa, niin ne todella siellä on sanottu, että kaikki nämä voi olla tekijänoikeudella suojattuja. Ja se on tapauskohtaista harkintaa. Yksi niitä vaikeimpia tehtäviä jossain tekijänoikeusneuvostossakin on määritellä, ylittääkö teoskynnyksen vai ei. Ja viime kädessä ainoastaan meidän oikeuslaitos voi sen sitten sanoa, että jos siitä riita syntyy. Eli jos joku lähtee väittämään, että kyllä tämä on tekijänoikeudella suojattua, niin siinä on osapuolten välinen riitakysymys. Ja kuka sen ratkaisee? Ei kukaan pysty muuta kuin oikeuslaitos sanomaan, että onko se teoksena teoskynnys ylittynyt vai ei. No sen takia mä oonkin tässä hämmästynyt, koska hän tulkitsi vähän asiaa mun mielestä eri tavalla. Joo. Ja kyllä minä ymmärrän patentti... henkilönä työskennelleenä, että jossakin oikeudessahan ne viime kädessä niin kuin ratkaistaan. Mutta on äärettömän hankala siellä, kun tutkijoita opastetaan. Ja jokaista asiaa ei voi käydä niin kuin oikeuden kautta selvittämään. Et jotkut yleiset linjat täytyy olla. Ja maallikoiden, kirjastoihmisten ja muiden on vielä hirveän vaikeaa ymmärtää niin kuin juristien tekstiä, missä on että näin, mutta voi olla myös näin. Ja tuollakin oli, että poikkeuksena näin, ehkä. Joo, niin mä ymmärrän täysin, tämä on vaikea tämä tilanne. Mie sitä vaan, että kun on nyt tässä ATT-hankkeessakin tämä oikeusryhmä, niin pystyisiköhän se ryhmä jotenkin työnsä lopuksi kirjoittamaan jotain kansantajuista yhteenvetoa näistä pahimmista konnankoukuista? Ei. Ei pysty. Kiitos. Yksi kommentti toki, niin kun, että kun Maria Reepinder on nyt noin sanonut, niin mikä voisi olla siinä taustalla, että tietysti hän on Aalto-yliopistosta ja ehkä siellä tehdään niin kun tämmöistä mittausdataa aika paljon. Ja siinä niin kun voi olla, että hän on tarkoittanut, että siinä yhteydessä, jos tähtitieteilijät kerää dataa, niin se ei ole... niin kun, automaattisesti tekijänoikeudella suojattua, mutta siitä syntyy tämä tietokanta, mistä hän sä mainitsit, joka on tämä sui generis-oikeus, että ehkä hän on
antanut jonkun laajemman esimerkin, jossa tämä on ollut se, mutta tämä on nyt niin kuin spekulaatio, että miksi hän on voinut niin kuin jollain tavalla olla oikeassa. Joo, ei siis, mun on täysin mahdotonta nyt tässä yhteydessä, koska en ole kuullut. Sinänsä meillä ei ole minkäännäköisiä tulkintaerimielisyyksiä Marian kanssa, että ihan tiedämme nämä vaikeudet kaikin tavoin ja tiedämme myös tämän tietokantojen osalta tämän tulkintavaikeuden, koska ne on. Se on eri asia, että yliopistot voi ottaa omissa lähtökohdissaan erilaisia linjauksia. Eli mikä tahansa yliopisto voi lähteä, se on hyvin epämääräinen tämä lainsäännös itsenäisen tutkijan tekemä. Ja kuten mä sanoin, kukaan ei tiedä, mitä se loppujen lopuksi tarkoittaa. Eli jokainen yliopisto voi, ja mä tiedän, että eri yliopistolla on erilaisia niin kuin lähtökohtia, että otetaan hyvin, että kyllä nämä voivat kuulua yliopistolle, kyllä nämä voivat kuulua, toiset voi lähteä tutkijoille. Se on ihan linja, mutta et sitten jos niistä lähdetään riitelemään, niin siihen ei sitten sitä varmaa vastausta voi antaa. Ja me ollaan Marian kanssa molemmat sitä mieltä, että tuotu yliopistoja koskeva poikkeussäännös pitäisi poistaa sieltä. Mä olen myös tietoinen siitä, että jos meidän säännökset tulee EU-direktiivistä, tietokoneohjelmia koskevasta direktiivistä, ja norjalainen kollegani on sanonut suoraan, että Suomen lainsäädäntö on direktiivivastainen tältä osin, tältä tutkijoiden poikkeuksen osalta. Eli ikävä kyllä, kun näitä mennään sitten tarkastelemaan, se on juridiikkaa. Ja silloin aina, jos siellä on epävarmuustekijöitä, niin kauan aikaa, kun meillä on Euroopan tuomioistuimen päätös tai meidän korkeimman oikeuden päätös, niin asiat voi olla tai ovatkin epäselviä. Se ei ole varmaa, jos tulkintavaikeuksia löytyy. Joo, Mietalennes Finklarista, hei. Mulla on semmoinen käsitys, että onko nyt viime aikoina ruvettu niin kun yliopistoissa työehtosopimuksia uusimaan, että onko tämä niin kun määritelty tämä asia mahdollisesti eri yliopistoissa eri tavalla? Ei armainta, siis työehtosopimuksethan on ihan oma alueensa. Siis tarkoitin työsopimusta, ihan siis tutkijan työsopimusta. Siis se on ollut aina välillä agendalla ja osittain siis eri yliopistot hallitsee näitä asioita eri tavalla. Esimerkiksi Tampereen teknillinen yliopisto, kun yliopistolaki tuli voimaan, he liitti välittömästi osaksi omaa työsopimustaan oikeuksien siirron, joka lähinnä se koskee, siis tämä problematiikkahan perinteisesti koski näitä keksintöjä, mutta korkeakoululla keksintölaki korjasi sen. Sen jälkeen ongelmana on just nämä tietokoneohjelmat ja tietokannat, ja niillä sitten määritellään. Mutta ei Tampereen teknillinen yliopistokaan siirrä kaikkia tekijänoikeuksia tutkijoilta, vaan ne siirretään ainoastaan sopimusten edellyttämässä laajuudessa. Eli kuten meillä on keksintölaissa jako avoimeen tutkimukseen ja sopimustutkimukseen. Halutaan huolehtia sopimuksista, mutta avoimessa tutkimuksessa pidetään se tutkijan vapaus. Ja sitten tässä on myös semmoinen näkökohta, että ei ole vielä niin ollenkaan selvää, haluaako yliopistot siirtää kaikki tekijänoikeudet itselleen, koska sen jälkeen se tarkoittaa sitä, että yliopistolta pitäisi löytyä se lakimiesarmeija tai se henkilökunta, joka sitten myöntää niitä käyttöoikeuksia, päättää, miten niillä tekijänoikeuksilla tehdään. Ja meillä on YT:t meneillään, 1200 ihmistä laitetaan pois, voitte kuvitella, että sinne sitten, kun pitäisi ottaa lisää niitä, jotka niitä näistä asioista päättää. Eli ongelmahan on sen jälkeen, että meillä on iso kasa, jotain voi olla tekijänoikeuksia, sitten tulee kysymyksiä jostain, että myönnättekö käyttöoikeuksia, kuka ottaa sen vastaan sen kysymyksen. Kiitos. Eli tämä on tämmöinen, että ei ole niin, kuin niin mustavalkoista, että kaikki menee ihan hyvin, kun vaan tehdään. Sovitaan, vaan nämä pitäisi ottaa hallintaan sekä organisaatiotasolla että yksilötasolla. Ja se on ihan, sehän on tässä ATT-hankkeessa nimenomaan se tavoite, eli että laitetaan organisaatiot, laitetaan henkilöt miettimään, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten itse kukin organisaatio tietenkin tekee omat ratkaisunsa sen suhteen. Mutta mä voin kertoa, meillä oli just hyvä esimerkki siellä ATT-foorumilla. Jyväskylähän on sen, että he saa nämä julkaisujen rinnakkaistallennuksen hoidettua.
niin heidän päätöksensä oli, että sinne otetaan henkilöt, jotka sen hoitaa, ei tutkijat, muuten se ei onnistu. Mutta esimerkiksi Helsingin yliopistolla ei ole katsottu, että on resursseja tähän näin. Niin, meillä on liikaa tätä muuta henkilöstöä, kuten on kuultu. Aivan, kuten olette kuulleet, meillä on liikaa muuta henkilöstöä, että tutkijat hoitakoon sitten, näinkö se on se viesti. Mutta että ei ihan helppoja. Olen hyvin myötätuntoinen ongelmiasi kohtaan, tiedän nämä kaikki ongelmat, mutta lain tulkinta on vaikeaa. Ja jos nyt puhutaan siitä, Kristerin kanssa justiin puhuttiin, tässähän on ollut paljon agendalla se, että lakiin pitäisi saada tutkimusta koskeva poikkeussäännös, jotta tekijänoikeuden alaista aineistoa voisi tutkimuksessa käyttöön. Ja se on tavoitteena molemmilla meillä Marian kanssa ihan, että se ratkaisisi asioita, mutta muistakaa siinäkin yhteydessä, että jos ei se laki tule olemaan pakottavaa lainsäädäntöä, mitä epäilen suunnattomasti, että on realistisesti edes mahdollista, niin siellä on aina ne sopimusehdot. Jos te olette ottaneet aineistoja sopimuksen nojalla, niin ne pätee, ei se laki. Eli siitä huolimatta, että olisi tämmöinen laaja-alainen tutkimuspoikkeus, niin jos sopimukset on olemassa, niin se koskee justiin tätä Twitter- ja Facebook-maailmaa erityisesti. Okei, oliko vielä lisää kysymyksiä? Tuossa. Eli Harald Höckästä, Svenska Literatursällskapet taas. Miten jos nyt rahoittaa projektista ja joku muu toisen puolen, niin miten jaetaan sitten nämä materiaalit, nämä aineistot, mitkä syntyy, saadaanko me niin kuin puolet tietokannasta ja tämä toinen rahoittaa ja toinen puoli, vai miten voi hoitaa tämä etukäteen? Pitää sopia, ainut keino on sopia. Eli siis rahoitus ei määritä sitä, kuka on tekijänoikeuden alaisen. Ainoastaan se, kuka katsotaan tekijäksi, se määrää, ei rahoitus. Aha, okay, eli jos te haluatte sitten taas, niin kuin, että te olette yhteistekijöitä ja te haluatte jotenkin sen rahoituksen ottaa huomioon, että olisi kohtuullista, että on tämmöiset oikeudet toisella ja tämmöiset, niin se on ainoa tapa on sopia siitä. Kiitos.